Так а нам ничего нельзя покупать, только шоколадки, а шоколадки Илюхе нельзя сейчас. Поэтому, да, поэтому смысл какой? Погода хорошая такая, да? И посаженцы грибы растут, смотри. Где? О, маслята. А, маслята? Вон, смотри. Ага. Подосиновики. Ничего себе. Нифига, вообще никто их не собирает. Shoppailemaan, kun on paha mieli, vaikkei rahaa niin olisikaan. Jännä tapa, pitäisi päästä eroon. No joo, siis kyllähän siis tämmönen, sitä on jotain tutkimuksiakin tehty, että shoppailu jotenkin saattaa ihmisen mieltä kohottaa ihan siitä syystä, koska samalla tavalla kun esimerkiksi karkki saattaa aiheuttaa jokin hyvän olon hormonin eritystä aivoissa, niin shoppailussa on vähän semmoinen samanlainen vaikutusmekanismi. Ymmärrän kyllä tuon. Ja semmoinen, että tietysti tommoinen niinku Suomi, это Финляндия, а Лайнин это житель, финский житель. Ну, граждане Финляндии, будем так говорить. Ystävälläni on nimittäin sellainen, että aina kun hän tulee yksin baarista laskuhumalassa himaan, niin hän suuntaa nettiin ja alkaa ostelemaan kirjoja. Ja useampikin otteeseen on käynyt niin, että sen verran sekavissa tunnelmissa on saatettu kapakasta kämpille, että ei ole sitten muistanut, että mitä kirjoja on tullut shoppailtua. Sitten mennään postista hakemaan sitä 10 kilon pakettia, missä on niinku Oxford Dictionary of English ja musta raamattu ja kaikki Kalle Päätalot ja näin edespäin. Mitä mä oon oikein miettinyt silloin yöllä? Jos jollakulla tulee jotain mieleen vastaavanlaista, mitä etsii netistä silloin, kun on paha mieli, niin studion saa soittaakin 0914828222 on tuo studionumero. Sen voi pistää itselleen, mitä meikäläinen täällä vastailee. Minulla ei ole tuossa lasin takana tuottajaa, joten minä olen helppo näiden puheluiden suhteen. Täysin sensuroimattomana puhelin